No joo, tähän ollaan taas täällä kuormanhakuhommi. Oli vähän liukas tämä mäki nyt tänne. Tämä on se maapaikka, mistä näitä 3 tonnin videoja tein, niin tähän jään päälle, kun laitettu tuommoista savea nyt ja lämmintä, niin ei yrittänytkään rataa pitkään. Pikkusen liian myöhään lähdin kiihittämään tuolla. Minä ajattelin, että sehän on pitävä tämä. Ei. Minnehän ne nousi ekaa kerralla eturenkka? Jonnekin tänne. Ei se, minä lähdin sitä pakittelemaan. Ja piti ottaa tänne ihan toiseen reunaan. Ei se jarrua painot, se lähti kelekkana vain menemään. Ihan piti jarrun varassa laskea. Ei kestänyt yhtään vaihteen varaa. Päästä se meni perkele niin kovaksi se vauhti, että ei sitä kerennyt ohjata. Minä peruutin tuonne, mihin kohtaan mulla pitää näyttää tässä kamerassa. Tuonne noin. 100 metriä. Siellä panin telin kokonaan ylös, lähdin ajamaan. Tulin vähän niinkä reunaa myöten. Yritin tulla vähän, se kun se veti vain tänne laittamaan. Se juuri ja juuri nousi. Minä panin hiekottajat vielä päälle, että se ei se auta se hiekka mittaa sieltä, mutta siltä paljon tuukka nyt, mutta se puhistaa sitä renkaan kuviaa, kun pitää sitä hiekottimen rullaa ratasta vasten. Pitää yrittää sitä urkkia, joten pakkasellahan tämä ei ole. Aamulla jos olisi tullut, niin huomenna aamuna kun tulevat tästä hakemaan, niin en usko, että on mitään ongelma, kun on kuiva. Nyt kun tämä on märkä. En uskalla aija tuohon myötäisen. Minä panin tänne lapiolla kannan hiekkaa hiekottajasta molemmille puolille. Niin. Jospa se siinä pysyy, se kärryhän jääpi tasaiselle tuonne, niin totta se jarruttaa sen verran tasa. Tämä on aivan tämmönen. Lähtee kenkäluista. Niin on kengänpohjatkin sen näköiset, että ei se ainakaan renkaan kuviosta lähetty pois tuo rapa. Pitää tuosta urkkimalla yrittää pari nippua tehdä. Se paljon auttaa, kun laittaa tuon rullan hiekattajan päälle, että se rulla painaa tuohon rattaaseen ja puhistaa tuota kovia. Joo, mehän tuurin vaiheessa laitettiin minä korjasin tuo. Tuolta oli nippu sitten, että oli mennyt poikki ja se oli päässyt kääntymään tuo johto, niin se oli mennyt tuo rauva alle, mikä on vaihdettu. Niin se sinne oli litistänyt johot kassai. Ja poltti sen sulakki. Ja sitten mitä. Tämä oli tämä nurkkapala kans tippu täällä. Mä se johtaja pani siihen. Meillä on tommosia. Onko nämä ottaa Pildemästä ostettu tommosia kulmapaloja vahvikkeeksi? Nyt se ei ainakaan. Tärinästä. Semmonen. Minä palaan tällä mä auttaa tuohon kohille. Saas jonkun kapula ees siitä kyytti. Joo, herpätään mä tässä rauhan kahvit, kun sai tuon kuorman tehty. Saanko tuo polttaa vielä hermosavutkin tuossa? Kun sijooskelle. Ui! Se oli kiikun kaaku, että pyssyykö se. Se oli jotenkin semmoista. Minä luulen, että se menee kuule melko liukkaasti alas. Pitää tänne reunaan ottaa.
Ei tämä, kun tässä kävelee, niin kengän alla ihan luiruot. Alkais tämmöstä tuo. Jalat oli lukossa. Ottaahan ne vähän aikansa, kun pinon nokka oli tässä ja tuonne melkein sermin tasalle asti, kun urkki tuolta. Sai pahan kuorman kuitenkin. Ei tarvinnut kettinkään alkaa laittaa. Ketinkään laittaa. No, on se yöllä. Se alkaa kirkastumaan. Keliä. Tämä on tämmönen oikein kylmä. Kylmä tuulehenki kääpi. Tämä on aivan tämmöstä. Hyi. No, onneksi pääsee saareen rauhoittumaan. Jos nuo puut niin mahtunut ihan ennemmin tänne vaikka tänne kääntöpaikkaan kuin tuohon mäkkeen. Havupinoa kun olisi aloitettu tästä tekemään. Se olisi ollut tuonne, missä tuo koivun pätkä on. Siihen perään nuo tuki. Ja tuo no, pikkutukkipino, niin no se nyt voi olla tuossa, sen siitä saapi. Mutta sitten ne koivut, ne on tuolla auton keulan kohdalla. Niin ne olisi voinut ajaa vähän alemmas tuonne, niin se ei ole niin jyrkkä. Joo, ei siinä oikein tuossa pysty enää kuvaamaan, vaan ei siinä kun sitä koko ajan jännittää, että lähteekö se luistamaan, vaikka sen tietää, että ei se lähde, kun kärry on tasaisella tuossa ja jarrut on päällä. Vaan kun sitä yrittää olla hengittämättä, että ei varmaan tätä mitään ylimääräistä tapaa. Joo, nyt saapi illan ajaa koivujen kanssa sitten rauhoittua tuolla. Ajaa tuon tehtaan sinne terminaali, minne on ajettukin. Saapi sinne kulma taas ajaa. Tää pitää ajaa, ei se muuten tyhjene niitä on niin älyttömästi niitä puita siellä. Huomenna kulma lähtee. Oliko se niin huono? Joo, torstaina. Kaksi tuota ketjua pois sieltä. Yksi meidän ketju jääpi vielä sinne. Eikö minähän sammutin sen pumpuja? Kyllähän sitä on melko uunoa. Kato onko tuo helvetin kahva, niin on tarttunut tämän. Perjantaina luututattu. Se on luvaa se koko viikon rapakele. Jaa, vannan mä tuota loppuun tuon mitä aloitin. Ei unohdu se. Ei tullut ihan kokonaan yli. Siellä on kiristimet päällä. Hyi. Ei siihen jäänyt tuohon kuorma ja sinne on jäänyt näkyy taas tuommoinen nokka tuohon. Nippu. 2, 3. Ja alhaalla on vielä. Siinä on 4,5 nippua. Voi 5 nippua olla yhteen. No
No koivut ei välttämättä niin pahalla paikalla oo tuossa, kun tuota... Se jo tuossa vaan tasoittuu tuo. Se voi vielä, että se pyssyy tuohon, kun ajaa tuohon laittaa. Joo, niin minähän ympyröin ja soksasin sitten sen. Ja kirjoitinhan minä siihen, niin... Haisi se sähköpalo, niin meni ihan mustaksi tuo. Ja tänne tuli tuota... Ihan patti tuohon. Näyttääkö se tuossa? No siihen on tuota jo... Uudet lamput on tilattu. Tai uusia lampuja. Oliko se vielä, että niitä takkuuseen saa, kun... Ei ne oo. On montaa kuukautta tuossa on. Mennään vaan tuota... Peruista etäältä ossa. Nyt. Tehdäänpä tuo kuorman lähetys samaan. Jaha. On mulla kaikki valot päällä. On nämä tuu. Nyt hihoksimme, että tähän saat järjestykseen nämä, kun leimotin tarvi ehtiä täältä. Graantin, minne me ollaan menossa? Tuon. Tuon verran ja... Ei ku se... Täällä on entiset kuormat purkaamattomat. Kokkelimme, että se pystyy vähän niinku oikaisemaan vai eipä se onnistu. No nyt. Ne on tuossa kartassa niin mustana nuo niput, jos siellä on pohjalla jo valmiina puita. Oho! 448 mottia oli mennyt. Paljonkohan minä tähän inventoin näitä puita? No siinä on se 4 ja ne 5 nippu. Annan 65 mottia sinne. Sinne päin kuitenkin. Noin. Ja sittenhän minä oon. Tästä menee pari tuntia. Pannaan 19.50. Siitä pannaan näkyviin, että menneekö se perille vai jääpikö se jonnekin väliin. Mäpä vilikasin tuossa. Ei ollut minua koskettava. No mä sitä vähän valaistusta päälle. Pumppu pois. Ja lukkohan se pitää laittaa päälle. Pannaan teliin nousemaan vielä kaiken kukkuraksi. Jos se sattuisi pitämään vähän pari. Hirveästi ei kestä. Tuntuu keolla menevän aika kevyen. Ui sootano lähtee menemään. Nyt menee kun suttin. Ei hullussa tämä. Olipa peru livakkamäjeen tulo. Olihan sen nauhoitus päällä. Minä arvasin tuo, että se lähtee, vai minä uskon, että se noin vihaseen lähtee. Kerkeä mitään tekemään. Tehän nyt on kääntöpaikalle, välikääntöpaikalle laskeutu. Välikääntöpaikalle. Tällä loppuun on hirveästi. Joo, mennään puitun aika hyvästi, kun monta auttoa käypi täältä aina hakemassa. Hävii. Nyt on aika lumea ja imekettä työntämään taivaan tähän. Kuorma on mennyt perille, saavi pannattu ruudun pimiäksi. Tuo on vähän pöliä tuo
Oon varmaan sanonutkin, että sanon uudestaan, niin katsoin näytön, saan mustaksi tuosta Windowsin plana, tuosta tabletista, niin se vähän ajan päästä katkaisee nettiyhteyden, niin se ei mene kuormat. Sitä aluksi ihmeteltiin, että kun ei kuormat mene perille. Ja no sitten ihan rupesin kokkelemaan. Minä ajattelin, onko se tosi, että ne ei mene. Pijin vaan sitä ruutua auki. Katon, että milloin se muuttuu vihreäksi se pallo. Ja sitten minä ajattelin, että pitääkään tuon piru olla auki tämä ruutu, että se. Että se pelittelee, se katkaisee sen netin. Pitääkö se ottaa tuolta ihan... Tämä kans oli ihan yhtä liukas. Ja tavallaan on vähän isompi vaihe päällä, niin se ei ala vaihteen takia suttaamaan ainakaan. Nyt ei kestä päästä. Joo. Siinä mielessä hyvä tuo hydrostaattiveto tuossa, kun sehän ei niin kuin väkisin yritä, se alkaa luistamaan tuo. Nyt se menee sutti. Oi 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 oi. Käännetään mä tuon. Nyt se alkaa ratasusta pitämään. Helema pelti. Joo, mulla pitää kirjoittaa sinne, että minä olen tuossa ulostautumassa. Väk yt. Kuinka pitkään mulla on täällä mennyt jo nojuutessa? 1,5 tuntia. No, siinäpä tuli talven ensimmäiset mäkkeen tökkäämiset tosiaan, ja sitten tuli vähän persemäkkiäkin, joku se mulla pysähtyi silloin siihen pinojen väliin, se jonkun 1,5 metriä meni tönkkinä alaspäin, kun minä jarrulle hyppäsin. Menneehän se nyt alas, kun se sutaria kaivoi tyhjää pyöritettyä jälkeen myöten, kun tökkäät siihen, niin sehän lähtee niitä myöten tulemaan alas, ja se lähti sitten vähän luistamaan sivulle sinne, niin se tökkäsi sinne laittaa sitten vähän pitävämmälle pinnalle. Mutta ei se laitakaan niin pitävä ollut, kun minä yritin tosiaan nousta. Niin se heti, kun se vähän kaltto siinä pinojen välissä, niin se heti luisti sinne sivuun. Jaa, se on se suomalainen aato hittoilla, minäpä tuota. Pannaanpa sinne tuota SMS. Laitto se kuski tuota, tuolla hallilla oltiin, niin se oli yrittänyt soittaa ja se oli laittanut sitten viestiä, että hän on menossa tänne. Hyvä, että jollain on kuitenkin joku yhteystieto, niin ei tule. Oli ne kolmien jättänyt tietenkin tuonne risteykseen. Mutta ennakkoon, kato, niin mistä menee tietää, onko täällä muita meidän autoja. Me ei pidetä kolmiota. Se on hyvä, kun ne itse ilmoittaa etukäteen. Nyt on tämä uhkukohta, oli ainakin tullessa vielä. Tuntui hyvältä, mutta en tiedä nyt mennessä. Se oli niinku tämän tasotta. Minä en tiedä miten se... Joo, se on tuolta laijan nostanut tuolta niinku ylemmäs. Tää oli aikaisemmin kauhea kaltto tässä. Tämä on hyvä tässä, ei tarvi tuota pelätä ennen. Hiivetään mä vielä tuosta tuon mäki ylös, niin pitää tuota... Vaikka mulla on vielä soitteluhommille tuossa muuten. Kerkeä ennen iltaa hoidella asioita.
soittaa asioita, vaan oli jo tarkoitus iltapäivällä soittaa, vaan unohtu. Ei mene kovin iltta. Millähän vaihtelen minä nyt kokkeen? Minä kokkelen kuutosen. Saatana, kun ne kallistaa niin mahdollista. Siitä teli ilmaa. Siitä lukkoa ja... Eipä siihen tarvi hiekkaa laittaa, enää on siinä niin mahdoton. Noin, sieltähän se tuli. Sieltähän se tuli. No niin, jatketaan. Koivuja kokkelemaan kyytti, että saapiko. Miksipä niitä ei saa, on niitä tähän asti saanut. Oi, mitä mulle piti tehdä? Oh, nyt tuli ajatus katkos. Ajatuskatkelmus. Katsotaan mitä tossa. Ei ollut mitään. Noi, siitä laitetaan tuot. Oho! Tää on tämmösessä pikkusessa niinkö... Leviikillä nämä puut tässä, niin ei oikein pääse taas tuu niin sanotusti äärelle. Miten mulla on täällä nämä tukijalat, tämä tuntuu? Omituiselta. Pikkusen on semmonen nihkeä nahkea keli on. Kostavana se merimaissa, niin sehän on selvä asia. No niin, se vaan alkaa tämäkin savota olla konemiesten osalta ohi, kun siinä oli jo yksi koneyrittäjä oli jo lavetille jo motoa tuossa meren jäällä, kun minä tulin. Kato. Työnty tuo tuolta. Vapainavia koivu. Joo, olipa tosiaan vähän ylläripylläri sieltä tosiaan se vaarasta alas tulee. Minä vaan aavistin, että se saattaa olla, että se vähän saattaa lipsua rataa siinä, kun lähtee laskemaan vai sieltä kerennyt. Lausetta sanoo loppuun, niin se karkasi pikkusen niin hanskasta koko systeemi. Ja sitten kun se on semmonen niin tyhjä henkä, yrität kaasua painaa, niin se ei reagoi mitenkään. Ei saa niinku vetorenkaalle pittoa mitenkään, se niin hittaasti kaasua reagoi, kun polkaisee kaasua. Ja niin tuossa tilanteessa, jos kanijalla olisi ollut, niin sillä edellisellä ajokilla, niin se olisi tuon verta sillä kaasun polkimisella, niin se olisi kummasti saanut
tuota. Vetorattaa siinä vauhtia, vaan ei saanut yhtään. Ne aivan tuli tönkkinen vetorattaat, kun ei kerennyt kaasua reagoi, että se on alkanut tuota pyörimään. Niin sitä pitää yrittää saada vetorenkaat pyörimään, ja se ei muuten onnistu. Muuten onnistu se vauhdin hillitseminen. Kuuluisi siinä videolla, kun minä kuuntelin tuossa. Melko selvästi, kun minä yritin jarrulta käytin aina tuota kaasulla jalakka, että olisi saanut vetorattaat pyörimään vai ei. Nyt on sen verran vankan näköinen oksa tuossa. Tohti nostaa. Oho, siellä joku törsätti. No, käännyhän vähän sisemmäs. Ei siinä mitään se tuota. Tietenkin jos on se mutka ollut jossa siinä, kun lähti sitä pinolta, niin sillä on eri asia. Niin ketju on sun muuta laittavaa, kun siinä oli monta sataa metriä suoraan alla. Suoraan, josta sillä alkoi jo tasainen, melkein tasainen oli siellä missä se toppasi sen vauhi sitten. Niin, siinä mielessä ollut hättä. Kyllä katsin, jos ilman kettinkiä pääsi, niin pitää vasta pooskin. Sikkuri on tuommoinen suolaliitto tuossa ikkunassa. No, näkyykö tuosta läpi? Ristironkkelis. Nyt on siellä tuolla yksi. Yksi on, miten sattuu, menevä poikki. Eikö enempi vaan sekoittuu tuo pino, kun yrittää tuossa tolskata noin pätkiin. No. Saavi alkaa nyt vähän niin kuin syrjää myöten ajamaan näitä puita pois täältä, kun täällä ennakon. Tuossa välillä on yksi ajokone on vielä täällä suoralla ja loput on sitten tuolla vasemmalla, mitä on jäljellä, nuo koneet siis. No siinä missä oli se korkea kuusitukkipino silloin, niin sillä kohdalla oli yksi ajokone vielä ajamassa siellä. Jotta pikku tuota palasta siellä. No. Ei, kun se tuli vaan enempi ulos, kun se tarttui. Onko ne joku oksa vai mikä? Voi vittu, mikä se? No niin. Letku tieteni tusahti. Koura aakasun letku. Kummalla puolella mulla on letkut tuolla toisella puolella. No, nääpä
Käyn virittelemässä kampetta vähän päälle. Täällä alkaa laittamaan. Otetaan siitä vähän letkuun vaihtotarvikkeet. Mulla on 2-7 ja avaimen kiilotusrätti ja tuossa on 2-7. Otetaan toinenkin 2-5 vielä, kun kumpihan tuo ei tullut kadottu. Miten ne pannat on? En muista. Saatana kastulet, no. Mistä se meni? Tuosta. Tuosta se meni. Keskimmäinen letku. Ja tietäni on tuossa. 2-5 se on. Täältä on tuo läpivientinippa on näkyminen väliäksi, kun pyörii kuin puolukka sangon pohja. No. Vaakanletkuhi on kohta sen näköinen, että ei oo mikään ihmis poksahtaa. Mitä kautta tuonne pääs? No en ala kyllä vaakanletkoa irrottamaan tuon takki. Pyörin nyt johonissa. Tämä hakkas se letku jo valaa. Letku valmis. Nää siihen vasta teetätin tuota. Oho. Oi perkele, kun sulle lensi joka paikkaa sitä öljyä no tuolla justi. Teetätin vasta noita letkuja, pitäisikö niitä olla. Eikö tullutkaan 90 sillä päällä tehdä? No se oli puhe, että ne on 90 sillä päällä. Eikö tuossa? Tuossa on. Joo. Eiku, on. Ei, hele. Joku on se R. Aikoihin on letkua vaihtanut muista enää minkä näköinen se on R. R-päässä on tämä tämmönen niinku suulake. Sitten jos on jikki, niin siellä on kouru menee näin. Näytti vaan niin oudolta. Slangi näytti niin ou. Tämä on vähän hankalaa, kun se on vuokonletku tuossa, eli saanko me hyppäätettyä se tuon.
yli. Olisiko niin hyvä tuuri, että pyöri sormilla? Öljyä siltä ei enää varmaan tuppaliin. Sille minä hain ton letkun valmiiksi, että sen saapin laittaa tuota tuu. Pyörii se piru niin nihkeästi sormilla. No, ei tullut pisaraakaan öljyä. Niin kuin vähän aavistelinkin. Tuohon pitää olla 6 jo koloja. Tuohon 19 niin muistaakseni. Tämä on kyllä vähän bönde paikka. Vähän kakkamainen paikka. Pyörikö se? Nyt se lähtee. Se joskus väännättää tuota ja sormilla avittaa, niin se saattaa lähteä tuo mutteri pyörimään. Niin kuin nyt, tuli melko pitkästi jo. Lamppu näyttää tietäni ihan muualle, minne pitäis näyttää. No ei se pyöri. Niin, miksi se tökkisi? Sitten vaan saa pysymään tuossa vähän niin keskitettynä tuon nippan. Sitten se pyöri. Siinä on joku kärrä tuossa. Nyt se. Pannaanpa se siihen ylöspäin. 6 ja 19. Pannaan nyt kerralla, kun kerran aloitti. Siinä on tuo ja... Nyt sehän on 19. Tuo. Muistaakseni se oli 19. Ui saatana luukku. Säikähti. Mitä mulla oli tarkoitus? Tuu. Mikä se on koko? Se on varmaan tuo reunin. No, tuleppa siltä. Onko se nunka iso? No, tulen. Eikö se on tuu viereen? Tuu. Se on. Onpa tunnettu. No. Hanskat menee jo niin liukkaaksi, että ei meinaa pysyä käsissä. Avaimet siis. Tästä on palaan. Tätähän vaihtaa kans tuommoinen. Tuo mikä tuo on, tuo JP mikä se on. JP mikä oli. Oliko se poistultettu? Sen verran hänen rakoa, että se saa pitää.
Rakosi näkyy ihan kunnon. Rakosi näkyy ihan kunnon. Ja sitten se 19. Olisiko tänne hylsysatsi vielä kai? Hylsysatsi. Näkyykö tämä kamera mihinkin? On kyllä mukava semmonen lupsakka keli. Minä että pitää takki laittaa päälle, mutta täällähän on niin lämmin. Lämmin keli. Vaikka nyt astekko oli lämmintä, mutta silti. On näistä kun monta palovuotta oltiin pakkasessa tuossa. Annaanpa se siihen. Siihen se. Kumminpäin minä nyt tämän laitan. Mihin ja mihin väliin tämä tuli? Tämä tulee niinku näin. No kerkeepä sitä käännellä tuossa. Ei tietenkään lähde jengalle, kun se on tämmösen. Se on tämä levy tässä. Meni se nyt. Nyt meni. Sitten otetaan tämä ja pannaan tuota tuosta välistä. No. Meneekö se siihen? Meni. Näkkiikö sinä sen verran jälkeen, että mihin se tulee? Minä summassa tilasin silloin, kun minä muistan, että se 190 pitää olla. Oliko 195? No se on justis. Olisi saanut olla 2 metriäkin. 2 metriäkin olisi saanut olla. Kyllä tämä riitti. Mistä välistä se meni tuon vaakalletku? Ei se mennyt mistään välistä, kun eihän sille ole paikkaa tässä. Se vain on tuossa. Pannaanpa se siihen, oho. Pikkusen niinku huulille, härnätään ensin. Pannaan huulille ja härnätään vähän. No, ei panna vielä tiukkaista. Helpompi asetella. Tuo on 27 millinen sitten. Ihan, se on ihan satavarma. Satavarma jutska. No. Ei se onnistu. Ei onnistu laulaa Eino Rööni. Tässä melkein 2.8 olla, että se olisi pikkusen niinkin väliä. No se menee. Se on niin väännyksissä, sitten kun se on tämä peltimutteri levyä, niin se on niin raskas punnottu. Enempi pyörähtää takaisinpäin, mitä menneet. Onnistuuko se täältä kautta ottaa? Ei. Joko se pyörii käsi? Ei. Tää helpottais kattois tuon laitimmaisen letkun pois. Se on taas, että sitä tulee öljyä sitten. Siihen sitä taas pyrkittä mahdollisimman vähän. Näillä ei näillä letkuräjähtämisillä ei voi mitään. No. On peru.
Saas nyt tuota, että se alkaisi puremaan. Sormipelissä. Näin se menee nyt vähän niinku rauhallisemmin. Vähän niinku rauhallisemmin. Jätetäänpä sekin vielä löysälle, kun sitä pitää vielä pyöritellä ja punnoa ja tehdä vaikka mitä sinne. Että se asettuu oikein. Ei oo oikein taivuksissa tuo letku. Pyöri. No. Mistä sitä saa sen verran? Saa se vähän käkkiä. Tää pitää laittaa uusi läpivientinippu. Voi en niitä muista tuota. Tässä melkein hommata tuota tuonne pakkiin. Että kun seuraavan kerran on vaihtunut. Eihän niitä tässä kun muissa saattaa mennä monta kuukautta, että näihin ei tarvitse koskea. Eipä niitä muista sitten. Ehkä oikeastaan vähän parempi, että se on löysä tuo, kun soppii tätä vähän niinku vinosta. Vinosta tuota. Punoma! No. Minne se nyt tarttukin? Mikähän silloin se vastapeluri tuolla, se välinippa, niin sehän on 2-7. Sehän ei voi olla mikään muu. Annapa toiselta puolella. Ei näin. Se on tuo lamppu aina väärään sun. No miksi se ei mene? Vietään tuosta letkustakin. Mitenhän tämä saa kirittyä? Mistä välistä minä saan sitä? Mistä välistä minä saan sitä pyöritettyä? No menipä tämä vaikeaksi. Miksi se, onko se mukaan? Se on niin pieni, tämä pitäisi olla vähän alempana tämä. Sitten siihen sopistu avain paremmin. Kun sehän vielä pyörii vaikka kuimaa. No, oi vittujen kevät. Ei se, kun se meni kierroon nyt, kyllä näkyy tuolta tuo. Kun se on tuolle puolelle, ei mikään, kun siinä ei ole vaakalle. Voi jumalauta. Kyllä sitä olisi pitänyt kahtoa aikaisemmin. Se oli sama homma silloin. Milloin minä hallissa vaihon tuohon noita letkuja, kun niitä oli rikkineessä? Viitoissa kesääkö se on?
vai kevät. Oliko se, kun ennen kuin minä lähdin tuonne eteläreissulle? Vaihtelin tähän näitä letkuja. Minä nujuusin ja nujuusin. Minä, että on tämä kyllä yksi perkeleen keksin. Ja kummalta puolella. No. Tuosta. Kun siinähän on hahlo tässä, että se saapi pois tämän vaakalletku. Näin. Onko vähän nätti? Onko? Häh? Ja olinko minä vähän pöli? Enkä ihan vähäkin. Noin, nyt toiselta puolta. Pakko mennä kontolle. Alkaa niin jalkapohjia pistelemään. Minä jo mietin, että kun se viimeksi oli niin nätti tää punnoon. Letku ja sitten loppupeli. Ja se on nyt tuo, ei niinku voi enää. Joo. Lähepäri pois. Noin ja... Miten ne sitten tässä on? Onko ne oikeastaan niinku mitenkin? Tuolla on vähän vääntynyt täkkiä tuo rauta, kun se sojottaa tuonne tuon. Tuo jutska. Missä ne on ne naaset pannattu? No nyt se on tuolla... Niin, kun se on halaki tämä, joo. Siksi se löysäsi tuu. Minä ajattelin, että sen pitäisi ulos sieltä tulla tuota. Nyt se hyppäsi. Pannaanpa se siihen. Taas meni vähän tämmöksi sekasotkuksi tämän mun työmaava, se on ihan normaali. Joo, tämä pitää kyllä vaihtaa, ottaa hallilta tuota. Hallilta, tämä siinä mielessä hyvä, että tässä on vaakaletkullekin tuo. Montako niitä pitää tänne tulla? Ne, 3, 4. Sitten se vaakalletku. Ei kun ulomman, se on tuo ulomman. Sitä ei lasketa matkaa. Nämä on nyt pakko saada tällä kassa. No, sinne se meni. Joo, siitä on lähtenyt tuo... Tämä laita pois. Yltiköhän se siihen jengalle? Häh? Yltiköhän se siihen? Tuo ei pyöri enää, vaan nämä tuo tuonne. No, kestä tuo, tämä on semmonen kova muovi, niin sitä ei oikein kestä. Naama punaisena vääntää. Sitten... Pitääkö se vielä kokeilla, että se on varmasti kiinni. Varmasti kiinni. Onhan se. Ja se on tasaltaan on tuo ravolla nyt tuo nippa tuon. Tätä tuo mutteri ja tuo nipaa väliin.
Sillisti. Tuolla on 2-2. Vetästäänpä se siihen. Niin kyllä vähän lukkoon. Noin. Sittenhän se on enää tämä. Tämä nyt viimeisenä tätä kiinni, kun se on saatu. Toivottavasti ne pysyy, kyllä ne aika suorassa on tuossa. Tästä on kans, se taisi, on tainnut puuttua koko ajan tuo panta tuosta. Siihen en oo puuttunut sen kummin, kun ne kerran. Niin on, ei, kun sehän oli viime kesä, kun minä laitan tätä letkua. Niin kuin minähän tein. Niin, no minähän teen videoakin siitä, joo. Muistaakseni. Joo, niin oli, joo. Elikkä viime kesähän se on täytynyt olla. Minä teen videomateriaaliksi. Vanha letku tuosta sermin taakse. Sitä ei laiteta tuota mihinkään. Tuonne noihin laatikoihin, että ei mene vahingossakaan sekaaksi. Ja servin taakse pannaan siihen, missä niitä aina ennenkin on. Semmoinen. Eikä se pitää alkaa kokeilemaan. Minä alan tekemään kuormaa. Minä appan kameran jätän poistamassa. Tässä meni nyt aikaa. Ihanako on ollut actionia jo tälle illalle. Minä otan nyt ihan rauhassa. Omassa rauhassa. Vähän aikaa pitää ne nuo verran laittaa. Letkut. Katsotaanpa alkaako se pitämään vielä. Tuo. Tämä, muistakaa tämä ai. Lenkki päästä vielä pitää kiinni tuolta. Vaikka on vähän öljyinen hanska, niin se saa melko puhtaa tuo alue. Ei oo niitä vanhoja tyynyliinoja ja muita on. Reppii niitä. Matkaan tonne työkalulaatikkoon tai tonne pakkiin. Ei sillä, ettekö tekis, vaan ne jotka ihmettelee, että miksi avaimia kiilotetaan. Just sen takia, kun se ärsyttää. Ärsyttää suunnattomasti, kun on likaassa. Noin. Tämä on hyvä sarja, tässä on noita pieniä. Pieniä tota. Oho, näkö se onni. Ei vaan panna vielä kiinni sitä, jos sieltä unohtukin joku työkalu. Säätötilavuus, pumpu, letkuja, niin ei, tai missä säätötilavuus, pumppu, niin ei ikinä maahan letku. Ei vejetä sillä tästä tähän näin, ja katsotaan sopii. Se on se sääjin. Sääjin on se tuossa pumpulla sen verran herkkä, että se tuota. Sinne ei tarvi iso kakka mennä, niin alkaa värkkää. Palataan vaan vielä rikospaikalle. No tämähän se jää kiristämättä.
Nämähän arvoi sitten se joku. Nämä sanoo, että minä jätän auki tuon luukun. On vielä kuitenkin jotta. Minä tain ottaa rääkän ja nopeasti pyörittää. Kummin pääsillä tämä piti jo. Näinpä en näkö. Melko vähällä käytöllä on ollut, kun missä se on yli tuossa. Katsotaan vielä, että se on. Pitäis muistaa välillä aina näihin rääkkiin laittaa tuota vähän karampaa suihkautta tuohon. Tahtoo olla ne jummiin, jos niitä ei. Varsinkin tuolla laatikossa, kun ne on, niin niitä ei niin käytetä. Tämä tuntuu olevan aika herkän tuntuna. Elää huua, minä olen herkkä ihminen. No. Tuoko ei halua pyssyä, se meni se viimeinenkin sakaratusta poikki. Voi pirskatin pirskatti. Oh, pitää laittaa siihen. Tuo tuu. Tuo on toisen mallin panta. No. Ihmeen vähän öljyä. On hirveän näköinen, kun se rapaakin. On melkein yöllä, kun... Hei, aika mehän vaihdetaan vuoroa tässä. Tehtahalla. Taukohit tuli tää, että niin siihen saa pitot... Työtäkin sitten perään ihan. Ei tuu sanomista, että on taas. Taas, kun ei ne kyllä koskaan vielä sanonut. Ihmettelen. Jatkeeko ajaa? Samalla kuormalla, kun ajat koko ajan. Koska töitä teillä. Jää vähän hankala asento. Kokeillaan, miten se nyt ruuttaa. Sammutetaan, mutta akku varmaan alkaa olla vinaalissa. Katsotaan, että pärs käyttääkö se heti öljyt jostain. Nyt ei ainakaan yletin kitis. Ei siltä ruuttaa ainakaan. Ei pitää enää huomaakaan, että... Jos sieltä tirisee, kun se on niin märkä tuo. No niin, minäpä nostelin tämän kuorman loppuun, niin kyllä tässä oli ihan noko nyt tähän vauhtiin taas tätä tilanne komiikkaa.